The Buzz. We're back at it again. Buzz in the hizzy. Buzz in the hizzy? Buzz in the house. Buzz in the hizzy. Okei. Okay. Moi. Hei, tervetuloa seuraamaan meidän kanavaa. Ja kerro vähän, kuka sä oot? Kuka mä oon? Tää on vähän niin kuin ollaan ensimmäisellä dateilla. Niin kuka sä oot, mitä sä teet? Just näin. Minä olen Tidjan Ossi Ba, 47-vuotias. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen CV. Nyt tästä tulee jo viihdealan moni narri, eli moni tekijä. Päivisin opettaja kaksikielisessä luokassa. Ja joo, semmoinen iloinen, optimisti, seikkailuhaluinen, spontaani, monikulttuurinen kundi. Noin, lyhyesti. Allekirjoitan jokaisen näistä ja vähän hullu myös. Aika hullu joo, täytyy myöntää. Ei voi paita. Ja mä oon Heidi ja me ollaan tosissaan pariskunta. Ollaan tässä nytten about 1,5 vuotta oltu jo kimpassa ja jouduttu salaamaan meidän suhde medialta, koska mä oon sitten taas tehnyt reality-ohjelmia ja näin, joista yksi oli nyt tässä just tuli telkkarista ulos ja vihdoin saatiin paljastaa meidän suhde. Mä oon siis pitkän linjan kauneuden alan yrittäjä ja pyörittänyt monia liikkeitä ja tehnyt bisnestä ja olen 3 lapsen äiti. Yksi heistä on adoptoitu ja kaksi biologista. Ja me ollaankin sitten tässä päätetty nyt lyödä hynttyyt yhteen ja opetella elämää, minkälaista on olla ihmisen kanssa, joka ei koskaan ole ollut parisuhteessa ja elänyt aina yksin. Jep. Ja minkälaista sulla on ollut tutustua ja lyödä hynttyyt yhteen ihmisen kanssa, jolla on perhe, lapsia, aina ollut parisuhteessa, perhe-elämässä ja näin, niin kaikenmoisia koukeroita se on aiheuttanut ja opeteltu semmoista uudenlaista ja yhteistä elämää. Mukautuen ja sopeutuen ja ymmärtäen ja validoiden toisiamme. Ja näistä aiheista muun muassa me kerrotaan sitten meidän niin kuin podcastissa. Me ollaan kuvattu teille podcasti, missä me keskustellaan näistä aiheista just tästä parisuhteesta, ihmissuhteista, mielenterveydestä, vaikka mistä ja täysin avoimin ja näin. Kyllä, täysin avoimesti puhutaan ja rehellisesti ja halutaan tuoda esille semmoista inhimillisyyttä ja omia virheitämme ja niistä oppimista ja sitä rakkautta, mitä me tunnetaan toisiamme kohtaan. Että kun on helpompi päästä asioista eteenpäin yli, kun on kaksi päätä ja 2 sydäntä siinä tukemassa toisiaan. Välillä se vaatii sitä, että toinen ottaa isomman lastin kantaakseen ja sitten taas jossain vaiheessa se menee toisinpäin. Mutta se on semmoista mukautumista ja kaikista tämmöisistä asioista me halutaan teidän kanssa puhua. Kaikkea crazyä elämää lukuun ottamatta, että tässä on pieni maistiainen teille siitä. Check it out. Ensimmäinen tiski. Ja mä oon menettänyt noin jo johonkin luottokorttifirmalle. Buzz, vamos a España. Kartturi! Oi tää on liikenneympyrä! Se on manuaaliauto. Ei paina nyt. Nyt te nauratte, mutta mä menen vielä yhden kerran. Ihan oikeesti. Se on! I'm going on stage! Aina sama juttu. On. Noin. Okei, eli nyt kehtaa. Vaikka on ollut niinku julkisuudessa kauan, mutta tää, että mä annan itsestäni, niin se on uutta ja se on sun ansiosta. Vaikka meillä on ollut vaikeita juttuja ja ollut niinku isoja juttuja, mitä on jouduttu yhdessä niinku purkamaan näin, mutta sä teet mulle semmoisen turvallisen olon niinku tuntee mun tunteet ja sanottaa ne. Nyt mä lähden mennä. Oh my god. The Buzz! We're back at it again. The Buzz is back. Buzz in the house.